keskustellen arkipuhetta politiikasta. Lämpimästi tervetuloa meidän Keskustellen podcastiin vieraaksi. Meillä on täällä toisena vieraana Salla-Uitto Johanna, Kauhavan yrittäjien puheenjohtaja. Eikö pidä paikkaansa? Kyllä, se näin pitää. Näin on. Ja Johannalla ja mulla on täällä kaverina sitten herraseuraa Ekolan Mika Ala-Härmästä, Kauhavan kaupungin valtuutettu ja Härmän Kuriirin toimitusjohtaja. Hei hei. Yrittäjä itsekin. Kyllä. Joo. Kertokaa nyt, mitä yrittäjille kuuluu? No, yrittäjille kuuluu oikeastaan ihan hyvää. Ajateltuna sen, että miten vaikeiden vuosien jälkeen, vuosia on tässä niin kuin käyty läpi, kun on ollut koronaa ja muuta, niin sieltä käsin katsottuna niin on pientä toivoa taas näkyvillä, että eteenpäin tässä vaan mennään. Valoa tunnelin päässä. Kyllä. No mitäs Mika? No siis hyvin samalla ajatuksella huomaa ehkä kuljetusalalla sen, että niin kuin metelällä koko ajan vetää, siitä ei ole enää sitä pelkoa, että, ei niin kuin, että nyt loppuu työt, vaan kyllä niin kuin on enemmän niin kuin näkymää, että tästä vielä pärjätään. Että on ollut kyllä hyvä näkymä, on ollut vaikka heinäkuun niin kesä on ollut hiljasta, mutta se, että se on lähtenyt nyt käyntiin, että kyllä se on, maailma taas vetää kyllä tavaraa. Mä huomaan tässä sitten, että mä vähän hätäilen, niin kertokaa nyt vähän jotakin teidän taustoista. Johanna nyt vaikka ensin. No joo, oma yritys on toiminimi Kairatuuli nimeltään ja nyt elokuussa tulikin alkukuusta täyteen 20 vuotta yrittäjänä. Ja mulla on tämmöinen niin sanottu vähän erikoisempi yritysala, eli olen toiminut metsä- ja turvealan konsulttina, että oikeastaan turpeen parissa on mun 20 vuoden työura. Että on teen edelleenkin siinä töitä yksityisten turveyrittäjien kanssa, että niille kaikkea ympäristöluvitusta ja näytteenottoa, turvesointa ja kaikkea niille tämmöistä paperityötä. Edittipöydällä lisätään tähän sellaiset elektroniset taputukset 20 vuoden yrittäjän uralle. On ollut varmaan verta, hikeä ja kyyneleitä näiden vuosien aikana. Kyllä siinä on, siinä on ollut sekä ylä- että alamäkiä ja niin kuin nyt sitten tiedetään, että miten valitettavasti tämä turpeen tilanne tänä päivänä on, niin tottahan se vaikuttaa sitten minunkin työhön, että nyt on sitten ottanut tähän yrittäjyyden lisäksi sitten opettajan töitä, että sitten toimin opettajana metsäalalla, että pienistä palasista sitten kerään tämän viikkotyön niin sanotusti. Kyllä. No mitäs Mika? Kerro vähän sun taustoista. Joo, ei kuuntele tuon turvepuolta, että äärimmäisen mielenkiintoinen, mutta alenema ala. Mut joo, eli Härmän Kuriirin Oy kuljetusala ihan tässä, sanotaan, että jakeluliikenteessä me ollaan kaikki niin kuin täysin toiminnassa, että ihan pk-yritys, 12 autovoimia me pyöritän tässä Pohjanmaan, Etelä-Pohjanmaan alueella. Et ihan vuonna 1991 perustettu ja nyt tuli 2 vuotta täyteen, kun mä ostin yritystoiminnan, eli Setä Martti Eikala sen omista aikanaan ja he eläköityivät ja sitten siitä jatkoi toimintaa. Aika hieno juttu, että pysyy kumminkin saman suvun porukassa yritystoiminta. No joo, kyllä se on on 2007 aloittanut taloustöissä, että sillä tavalla oli aika helppo tie, niin kuin, tiesin mitä ostin, tiesin mihinkä ryhdyin, että kyllä se oli niin kuin hyvin yksioikoinen tie. Joo, aina kiva kuulla näitä hienoja yrittäjätarinoita. No jos ajatellaan paikallisesti tätä yrittämistä, niin tietysti meidän täytyy mainita, että Kauhava on palkittu vuosina 2022 ja 2023 Etelä-Pohjanmaan yrittäjäystävällisimmäksi kunnaksi. Kyllä. Ja se on hieno tämmöinen, voisiko nyt käyttää sanaa titteli, eli se kertoo minun mielestä tosi paljon sen, että miten hyvin Kauhavan kaupunki ymmärtää yrittäjyyttä ja on sen eteen omalta osaltaan tehnyt sitten työtä ja
totta kai sitä kehittämistä asiaa esiin tarvitaan edelleen. Mutta hieno tunnustus. Eikös tämä tunnustus yrittäjien, eikö se ole joku kysely ollut, minkä kautta tai jotenkin tällaisilla speksillä se on niin kuin se tunnustus myönnetty? Joo, eli siinä on niin kuin, yrittäjäjärjestöt tai niin kuin paikallisyrittäjäjärjestöt yhdessä kaupungin kanssa on sitten niin kuin, vastanneet tämmöiseen kyselyyn ja sitten se kyselyn tulokset on tavallaan pisteytetty. Kyllä. Ja sitten Etelä-Pohjanmaan yrittäjät on sitten että tämän myötä sitten me olemme saaneet sitten tämän tittelin. Aika hieno juttu. Kyllä. Ja jostakin se kyllä kertoo, että 2 vuotta peräkanaa ollaan tällainen saatu. Kyllä, ja siihen 3. vuoteen me pyritään totta kai. Ehdottomaksi. No minkä takia Kauhavalla on hyvä olla yrittäjä? Kumpi meistä haluaa aloittaa? No, tuli äärimmäisen hyvä kysymys. Se on ehkä se lähtee ehkä siitä, että täällä haluaa asua. Että se on ehkä niin kuin lähtökohtana, että minä haluan viettää omaa aikaansa, niin siinä haluaa myös touhata. Että kyllä se niin kuin omalla tavalla oli niin kuin tietysti kun olemassa oleva yritys, minä nostin, että se toimit niin kuin myös olemahan täällä. Että ei myös, niin kuin, jos vähän siitä aiheesta mennään eteenpäin, niin myös sekin niin kuin toi osaksi myös tähän politiikkapuoleen niin kuin myös tahtotilaa niin kuin ymmärtää, että kun täällä haluaa olla, niin myös haluaa vaikuttaa niin kuin täällä olemiseen ja siihen niin kuin just että saada niin kuin erikoismainintoja siitä, että yrittäjäystävällinen kaupunki, että kyllä se niin kuin mun mielestä täällä on aika hyvä olla lähtökohta niin kuin siihen toiminnalle ja sanotaan, että meillä on niin kuin äärimmäiset työntekijät, eli kuinka se voisi ajatella niin, että niin kun, jos mä haluan tehdä toimintaa täällä, niin mulla on myös ne tekijät, jotka tekee. Että se myös vaikuttaa siihen, että kyllä meillä Pohjanmaalla on niin kun tahtotila tehdä kaikilla töitä aika kovaa, niin kyllä se niin kun tuo sitä kehitystä ja niin kun kasvua haluaa tehdä. Niin se on, niin kun, se on täällä huomattavasti niin kun aika helppoa. Kyllä. No mitenkä yrittäjäjärjestöt sen näkee? Tai toki voit vastata yrittäjänä itsekin, mutta... No yrittäjäjärjestön näkökulmasta, niin kyllähän täällä niin kuin äsken tuossa oli puhetta, että kaupunki hyvin on yritysten ja aloittelevien yrittäjien mukana, että kyllähän täällä niin kuin aika hyvin uudet yritykset saa toimitiloja tai kaupunki pyrkii auttamaan niitä tai että aloittava yritys, että saadaan niin kuin sieltä tukea ja muuta, että kuinka se yritys pääsee liikkeelle. Ja se, että kyllähän täällä niin kuin Kauhavalla, kun meillähän on paljon yrityksiä, Kauhavalla on kaiken kaikkiaan noin 1500 yritystä, niin tämähän on jo ihan yrittäjäpitäjä. Eli niin kuin ajatellaan, että meillä on joka puolella Kauhavaa pitkän linjan yrittäjiä, niin kyllähän se sieltäkin jo juontaa sen, että niin kuin mahdollisille uusillekin yrittäjille, että ne näkee, että täällä on pitkän linjan yrittäjiä, niin täällä voi yrittäjä olla ja toimia ja menestyä. Että sanotaan näin, että tämä on tämmöinen, niin kuin, tämä tulee ehkä täältä niin kuin luonnostansa, tämä yrittäjyys. Näin mä sen itse koen, koska minähän olen itse pohjoisesta lähtöisin, niin mä niin kuin katselen vähän ympärille eri lailla. Niin näin mä niin kuin koen sen täällä, että täällä, niin kuin on, tavallaan täällä kasvetaan siihen yrittäjyyteen. Joo, ehkä tuohon haluan tarttua kanssa, kasvetaan yrittäjyyteen. Melkein uskallan väittää, että paikallisilla, niin jos ei sitä omassa perhepiirissä ole jonkunlaista yrittäjyyttä, niin hyvin lähellä omaa perhe- tai tuttavapiiriä on jonkunasteisia yrittäjiä. Varmaan melkein uskallan sanoa, että kaikilla. Kyllä. Ja sitten se, että tuosta yrittäjyydestä vielä, että olin tuossa viime keväänä sitten tuolla yläkoululla sitten 7-luokkalaisten kanssa niin, että he Kauhavan yrittäjät ja 7-luokkalaiset niin oli tämmöinen yritysideakisa kilpailu. Ja he sitten saivat siellä ideoida uusia yrityksiä tai liikeideoita sitten Kauhavalla oleviin kiinteistöihin ja näin päin pois. Niin siinäkin sen näki, että miten valtavan hyviä liikeideoita ja yritysideoita tuli 7-luokkalaisilta. Eli ihan siis semmoisia, että mä niin kuin hehkutin niitä monta päivää ja koitin kannustaa, että ilman muuta tämmöiset hyvät liikeideat, että ne oli sellaisia, että voisi ihan hyvin vaikka huomenna
laittaa se yrityksen pystyyn ja ruveta sitä pyörittämään. Että kyllä se yrittäjyys vaan on täällä hyvin vahvasti niin kuin läsnä, mikä on tosi hienoa. Joo, jotenkin mistä Mikakin sanoi, että sellainen työn tekemisen meininki ja on se sitten itse yrittäjä tai ketä sillä yrittäjällä on töissä, niin on sellainen niin kuin positiivinen vire siihen työn tekemiseen ja ollaan niin sanotusti synnytty työpäivänä. Joo, ja ne työntekijät varmaan on niin kuin sitoutunut sitten siihen yritykseen. Että On, niin kyllähän niin kuin saa mikä meillä yritystoiminta on, niin kyllähän niin kuin se työntekijät sen työn niin kuin tekee, ja jos heihin ei luota tai se ei niin kuin toimi, niin eihän se kasvakaan. Että kyllä se vaan on niin kuin, ja hyvien työntekijät löytäminen kun löytyy, niin se on niin kuin aarre, että se onkin. Ja just mietinkin tässä, että niin kuin tätä yrittäjäpolun, niin kuin oma yrittäjäpolun alkua, että kun meillä kotona maatila aikanaan saa, että kyllä se niin kuin siihen työn tekemisen on niin kuin ihan terävästä asti opetettu ja siihen, että se on niin kuin sitä vaan, jos haluaa saavuttaa, niin silloin tehdään töitä ja se on niin kuin, tuntuu, että se lähtee niin kuin ihan väliheittona mietinkin tässä, kun paljon puhutaan niin kuin nuorista ja niiden niin kuin, kun niillä on liian vähän, niin kuin, että ne rääsää kylällä ja tekee niin kuin pahuuksia. Että mun mielestä niin kuin, meillä on Kauhavalle liian vähän maatiloja, että kun ei me kerätty nuorena mihinkään, mutta aina kotona värkättiin jotenkin, töissä oltiin kotona, että jos oli enemmän semmoista tekemistä nuorille niin kuin muuallekin, että saataisiin niin kuin ne pois siitä niin kuin vapaa-ajan ja siitä kohta ne ajatukset lentääkin niin kuin muualle, että ehkä enemmän tekemistä niille. Että ehkä tähän liittyy, mutta vähän tuli ehkä heittona. Kyllä nämä mun mielestä niin kuin liittyy ja tää on hienoa, kun ollaan tehty näitä erilaisia jaksoja tähän meidän projektiin podcastin tiimoilta, niin tässä on niin kuin itse kun istuu jokaisessa jaksossa, niin tässä on hieno huomata, että nämä oikeasti liippaa toinen toistaan nämä aiheet ja kaikki liittyy kaikkeen. Voi niin kuin melkein yksioikoisesti sanoa, että kyllähän niillä vaan on vaikutusta toisiinsa. kyllä joo, että tuosta yrittäjyydestä vielä sen verran, että itselläkin kotona oli meillä aikanaan metsäkoneyritys. Eli mä oon kasvanut siihen yrittäjyyteen ihan siis täysin sieltä vaippaikäisestä asti ja silloin aikana ajattelin, että voi että mä teen mitä vaan muuta kuin, että musta ei ikään tule yrittäjä. Ja sitten 20 vuotta meni, kun huomasin, että ups, mitäs mä teenkään, tässä ollaan. Että näin se vaan menee. Ja sitten vielä tuohon nuoriin liittyen, just niin kuin tuossa oli äsken sanoit, että kun ne on siellä kylällä tai muuta, niin kyllä itsekin rupesi sen yritysideakisan jälkeen miettimään, että miten hyviä ideoita siellä olisi, että kuinka niitä saisi tekemään niitä yritysjuttuja, mitä ne ideoi, koska ne on just sitä kädellä tekemistä ja semmoista, että voi, että mistä sen saisi sen kannustimen niille, että ne lähtisi niitä tekemään. Koska siellä oli semmoisia aivan niin kuin varteutettavia hyviä ideoita, että koska niitä nuoria me tarvitaan kuitenkin. Kyllä. Keskustellen. Arkipuhetta politiikasta. Haluan sen vielä mainita, mitä tuossa aikaisemmin oli tästä Kauhavan kaupungin yrittäjyyshenkisestä toiminnasta puhe, niin Kauhavan konsernin yksi 3 arvostahan on yrittäjyys, mikä sinälläänkin jo kertoo paljon niin kuin meidän kaupungin arvomaailmasta ja siitä, mihinkä halutaan paneutua. Ja yksi 3 strategisesta päämäärästä on elinvoima ja yrittäjyys, Suomen paras toimintaympäristö yrityksille. Että sitä tässä nyt on teidänkin puheissa tullut jo hienosti sivuttua, että kaupunkikin yrittää niin kuin tukea sitten sitä yrittäjyyttä ja sitä, että se tehdään mahdolliseksi sille yrittäjälle ja että hänellä on niin sanotusti puitteet kunnossa. Kyllä, ja sitten niin kuin näin yrittäjäjärjestön näkökulmasta niin on tosi hienoa, että tämä yhteistyö toimii, että meillä on niin kuin ihan määräajoin muutaman kerran vuoteen palaveria niin, että siellä on kaupunginjohtaja ja kehityskeskuksen väkeä paikalla, eli tavallaan sitä käydään sitä välitöntä vuorovaikutusta ja me saadaan kertoa, että mitä sinne kentälle kuuluu ja esittää niitä toiveita ja ajatuksia, niin eihän sen hedelmällisempää työtä voi ollakaan. Että se on hienoa. Siitä pitää pitää kiinni kyllä edelleen. Kyllä. No mitä yrittäjäjärjestöjen ja yrittäjien itsensä mielestä tämä, mikä on melkein väistämättä otettava puheeksi, yleinen arvonlisäveron nousu nyt
mikä tulee tässä hyvinkin ajankohtaiseksi aiheeksi, niin mitä se niin kuin yrittäjälle käytännössä tarkoittaa ja miten se vaikuttaa siihen yritystoimintaan ja yrittäjän arkeen? No, vaikuttaahan se, mutta käytännössä niin kun rahtipuolella hinnoittelut on niin, että se on aina hinta plus alvi, eli käytännössä niin kun, sehän menee kuluttajalle se alvinosto, eli se näkyy kuluttajahinnoissa. Eli se, niin kun, se menee sinne kuluttajapuolelle, se menee se hinnoittelu siinä, että kun se nousee se 1,5%. Ne on päättänyt sen ja me edetään sen mukaan, että se nostattaa, se pakostakin se nostattaa niin kuin, ei meidän hintoja vaan sitten veromäärää se nostaa. Että se on niin kuin, että eihän yrittäjät siitä hyödy, eihän siitä jää meille mitään niin kuin hyötyä, vaan valtio käydään omaa kassaa siinä enemmän. No silloin, no, kun on yrittäjien kanssa tästä asiasta keskustellut, niin se herättää vähän niin kuin, voisiko sanoa kahdenlaisia ajatuksia, että toiset se on niin kuin vaan, että joo, että siihen on mentävä ja sillä selvä, ja sitten toisia taas niin kuin tavallaan se vastustaa, ja ehkä se vastustaminen tulee ihan siitä, että kun se tulee näin keskellä vuotta, se korotus. Eli se ei tule vaikka niin kuin selkeästi vuoden alusta. Eli pienillä toimijoilla tämä niin kuin kaikissa tämmöisissä kassajärjestelmissä ja laskutuksissa ja tämmöisissä niin aiheuttaa sitten sitä ylimääräistä kulua, koska pitää niin kuin toimia niin kuin tavallaan kesken niin kuin ehkä tilikauden tai muuta, niin tehdään näitä korotuksia ja muuta. Niin sillä tavalla on niin kuin huomannut, että kuuluu niistä sitä, että vähän aiheuttaa niin kuin päävaivaa. Mutta tokihan sen kaikki ymmärtää, että tilanne on tämä, että jostakin se on kerättävä. Sitä lähinnä mietin, että kuinka paljon se vaikuttaa niin kuin ostovoimaan taas sitten, kun se kuluttajalle kumminkin hinta nousuu, että mitä Mikakin sanoo, että eihän se yrittäjän kassaan se 1,5% nousu, niin se ei tule, mutta se, että se kumminkin kuluttajan, no sulla on ehkä toimiala sellaan, että no on sulla varmaan yksityishenkilöitäkin, jotka sulta palveluilta ostaa kuljetusyrittäjältä, mutta onko siitä tehty jotakin, pystyykö tehdä jotakin päätelmiä näin etukäteen? Eletään nyt sitten tällä äänityshetkellä siis elokuuta 2024, ei ole vielä alvin korotukset, on 1.9. alkaen tuloa, että osataanko niin kuin etukäteen ennustaa, että miten se vaikuttaa ostovoimaan? Hankala on niin kuin näin yhtäkkiä sanoa, että kuinka se vaikuttaa, että sen on huomannut kyllä, että tämmöiset palvelualan, kaupan alan tietyt yritykset, nehän mainostaa siitä, että niin tavallaan, että nyt on alvi vielä 24%, että sitä niin kuin tavallaan käytetään tämmöisenä, voisiko nyt sanoa markkinalauseena, mutta en osaa nyt sanoa kyllä enempää, että miten tulee vaikuttamaan sitten. Mä tässä kanssa mietin, että inflaatio nosti hinta 7%, niin että se 1,5% nousu voi olla niin, että osa ei edes niin kuin huomaa sitä eroa. Riippuu tietysti niin kuin, tuotteen niin kuin summasta, miten suuri se on, että eihän sitä kukaan osaa sanoa ennen kuin se tulee. Ja voi olla, että 2 kuukauden päästä kukaan ei edes muista talvea nostettu, että se voi olla, että menee 3 kuukautta, niin se on niin kuin jäädäksensä niin kuin normaali. Että ei se aina sitä toivoa niin kuin ehkä yrittäjyyden puolestaan, että on saatu sitä ehkä laskettua tai niin kuin, että niin kuin tuloveroa tiputettua ehkä niin kuin ostovoiman parantamiseksi, mutta se on niin kuin, että sinänsä, että kun sitä toivoisi ehkä enemmän helpotusta, mutta se ei sitä ehkä tuu, että se on vähän niin kuin, se on vähän semmoinen niin kuin kaksisuuntainen ala, että jos ostovoima kasvaisi, niin yritys pystyisi kehittymään ja pystyy vaikka palkkaamaan työntekijän lisää, mutta se, että työntekijän palkkaamisen vaatii niin paljon sitten resursseja, että se on niin kuin sen löytäminen on aina suuri työ. Vähän semmoinen kaksipiippuinen juttu. Vaikea etukäteen ennustaa, mutta ehkä me joskus myöhemmin sitten tiedetään, mitä se vaikutti vai vaikuttiko. Vuoden päästä tähän aikaan varmaan tiedetään jo vähän enemmän. Ollaan huomattavasti viisaampia. Tilastokeskuksen heinäkuussa julkaiseman tiedotteen mukaan vuoden 2024 ensimmäisellä vuosineljänneksellä toiminnan lopettaneita yrityksiä oli 20,5% enemmän kuin vuotta aiemmin. Mistähän tällainen voisi kertoa? Oliko niitä juuri Johannan alus mainitsemia koronan ja kaiken muun surkeuden jälkimaininkia? Kyllä se varmasti on se, että se korona jätti jälkensä
niin siksi sitten toisekseen, että jos ajatellaan vaikka nyt näin paikkakunnalta, että Kauhavan alueelta, niin onhan meillä tosi niin kuin, kaikki kunnioitus heitä kohtaan, mutta tosi ikääntynyttä yrittäjiä, että niin välttämättä sitten niihin yrityksiin ei ole löytynyt jatkajaa tai muuta vastaavaa, että on tämmöistä niin sanotusti luonnollista yritysten lopettamista tai päättämistä. Mutta toki on sitten sitä sitten niitäkin, että on ollut niin kuin joutunut yrityksen lopettamaan sitten pako edellä, että kyllähän se varmasti tämä korona on tehnyt tehtävänsä samoin kuin muuten tämä maailmalla vallitseva tilanne, niin kyllähän se heijastuu. Äkkiseltä vaan tuntuu aika hurjalta luvulta edellisvuoteen verraten, että 20% enemmän lopettaneita, niin hurjalta se vaan kuulostaa. Kyllä se kaikki on hurjaa, mikä on niinku tavallaan plussaa edelliseen vuoteen verrattuna. Mutta on siinä onneksi se kuitenkin vielä, että enemmän meillä vielä syntyy uusia yrityksiä vuodessa, kun niitä loppuu, että ollaan siinä mielessä vielä niin kuin hyvällä puolella. Olen miettinyt niin tilastokeskusta, että kun lopettanut 20%, että eihän se kerro sitä, että kuinka monta yritystä on nostettu tai kuinka moni niin kuin lopettanut sen takia, että on vaan niin kuin toiminta on ajettu alahan, vai onko se konkurssi, että eihän se kerro sitä, että koko ajan maailmassa yritykset pyörii ja kauppoja tehdään, että eihän se tule loppumaan ikinä niin kuin kaupan tekeminen. Että ainahan se on niin kuin, mutta totta tuo, että aikanaan kanssa, niin kuin Etelä-Pohjan yrittäjien kanssa keskustelin, niin myös hekin oli sillä lailla, että mitä haluat tehdä, että löytyi niin paljon myynnissä olevia yrityksiä, että kun vaan löytyisi tekijöitä. Että se oli kyllä niin kuin toi kyllä niin kuin se toi hyvin selväksi, että alueella on hyvin ikääntynyt niin kuin yrittäjähenkilöt ja ei ole jatkajaa. Että se on ehkä meidän niin kuin, mä sitä pohdin paljon mistä se johtuu, mutta se, että musta tuntuu, että meidän niin kuin nuorempi ikäpolvi lähtee kasvukeskuksiin ja tekee siellä sen oman uransa, että harva palaa sitten tänne tekemään niin kuin sitä hommaa, mitä hänen vanhemmat on tehnyt, tai että ei ole halua jatkaa sitä toimintaa, että se on niin kuin, maailma muuttuu sillä tavalla myös osaksi, että ei niin kuin aina ole haluta palata takaisin, mistä on lähdetty. No mitä te ajattelette, että mitä semmoinen yrittäjyys vaatii, jos tätä nyt vaikka sattuisi kuuntelemaan joku, joka voisi ajatella, että voisi lähteä jatkamaan jotakin mahdollisesti, mitä Johanna mainitti tällaisesta niin sanotusti luonnollisesta luopumisesta siihen yrittäjyyteen, ja joku ihan vaikka ulkopuolinen haluaisi tulla jatkamaan nyt sitä yritystä, niin mitä se siltä vaatii siltä ihan niin kuin, ole hyvä, kerro vaan, mä en oikein osaa tarkemmin kysyä mitä mä haen, mutta ehkä se ajat. No oikeastaan mä lähestyn tätä ajatusta sillä tavalla, että se vaatii molemmilta. Eli se vaatii siltä, joka on siitä yritystä luopumassa tai myymässä, sekä sitten siltä uudelta aloittavalta yrittäjältä, että sehän olisi tosi ihanteellinen tilanne, että se uusi aloitteleva yrittäjä voisi olla sen konkariyrittäjän mukana siinä tavallaan alkuvaiheessa, että tavallaan ottaa ne ensiaskeleet siinä konkariyrittäjän rinnalla ja tavallaan nähdä se yritystoiminnan, ja tavallaan sitten taas se konkariyrittäjä voisi niin kuin tavallaan opettaa se ja viedä eteenpäin sitä elämäntyötänsä tavallaan sille uudelle yrittäjälle. Tämä olisi niin kuin ihanteellinen alkutilanne sen sekä niin kuin molempien osapuolien kannalta. Eli ajan tässä takaa sitä, että sitten se yrittäjä, joka on lopettamassa toimintaa, niin tavallaan tulisi se semmoinen hyvä tunne tai se vastaava, että nyt hänen elämäntyönsä tässä jatkuu ja kaikki on niin kuin hyvin. Ja sitten taas sillä uudella yrittäjällä olisi niin kuin se peruskivijalka sieltä, niin kuin semmoinen turvallinen olo aloittaa sitä toimintaa. Mutta se, että mitä kysyit siitä, että mitä se vaatii siltä yrittäjältä, niin se vaatii siltä rohkeutta. Se vaatii siltä kykyä tehdä päätöksiä. Aina ne päätökset ei ole helppoja. Pitää tehdä niitä vaikeitakin päätöksiä. Ja ennen kaikkea se, että uskoo itseensä ja siihen yritykseen ja siihen työhön, mitä on tekemässä. No, olisiko Mikalla vähän ehkä ollut tällainen Johannan mainittava niin kuin hiljainen lasku siihen yrittäjyyteen, jos sanot, että olit ollut pidempään jo
Härmän Kuririlla töissä ja sitten myöhemmin vasta teitte nämä yrityskaupat? No joo, se oli sanotaan, että me tehtiin 5 vuotta yrityskauppaa. Sanotaan, että se on niin kuin Johanna kertoikin, että ihana tilanne on semmoinen helppo laskeutuminen, mutta sanotaan, että se ei ole ehkä niin kuin myös meidän tapauksessa meni 2 vuotta ihan vaan luopumisen ymmärtämisessä, että päästiin siihen tilanteeseen, että hei, että me eläköyritetään, meidän pitää luopua tästä ja sitten ehkä suurimpana on aina se hinta. Koska yleensä se on niin, että jos on elämäntyössä tehnyt, niin joku arvo sillä on. Mutta sitten kun tulee ulkopuolinen, joka määrittelee sen, niin sitten se yleensä aiheuttaa niin kuin ehkä pahaa mieltä ja se aiheuttaa myös vähän ristiriitoja siitä, että mitä ollaan tekemässä. Mutta kyllä niin kuin omaa niin kuin nostoaikaa miettii, niin kyllä se vaatii tietynlaista niin kuin tahtotilaa ja rohkeutta sanoa niin kuin asiat ääneen. Ehkä tuoda esiin, niin kuin, koska kyllähän niin kuin nuorellekin, että jos on kiinnostunut, sama mikä ala on, mistä on kiinnostunut ja alueella vaikka yrittäjä, joka tekee sitä, niin kysyy rohkeasti, että onko se, että hän on kiinnostunut ja että olisiko niin kuin, halua, niin kuin, onko jatkaa ja halua myydä. Mutta se tekeminen on yleensä aika haastavaa ja vaatii äärettömästi rohkeutta niin kuin päästä siihen tilanteeseen, mutta kyllä se on niin kuin, mutta se oli kyllä ihan, täytyy sanoa, niin meilläkin oli kyllä, että se kesti kauan yrityskaupat, mutta se, että senkin 5 vuoden aikana kyllä niin kuin oppi ja näki sitä yritystoimintaa ja niin kuin pääsi vähän niin kuin näkemään eri tavalla kuin taas työntekijänä, kun oli talossa, niin se avasi vähän niin kuin uusia puolia, että kyllä niin kuin huomasi, että se myös niin kuin kasvatti, että se ei ole ihan vaan niin äkkiä, että saa kaiken käsihinsä, että sinne joutuu paneutua ja miettiä ja vähän ottaa takapakkia ja miettiä, miten sitä oikeastaan haluaa alkaa tekemään, että kun tietysti niin kuin oli kuljetusala mitä osas, niin eihän sitä osannut ajatella oikeastaan mitään muuta, mitä voisi tehdä, että se vähän veti siihen, että se oma määränpää oli vain yksi fokus ja siihen suuntaan mä menin koko ajan, että se ei nähnyt ehkä mitä muualla oli ympärillä. Keskustellen. Arkipuhetta politiikasta. No, mun mielestä yrittäjyystarinoita on varmaan niin paljon kuin on yrittäjiä, että on monenlaisista erilaisista lähtökohdista lähdetty ja toisilla on ollut niin sanotusti ehkä mahdollisesti paremmat lähtökohdat ja toisilla on sitten niin sanotusti nollasta lähdetty, mutta mun mielestä koko yrittäjyyden niin kuin varmaan hienous on siinä, että sama mahdollisuus on kaikilla. Lähestulkoon voi niin kuin sanoa, että kaikilla on niin kuin se mahdollisuus ja se on aika jotenkin luo sellaisen positiivisen kuvan, että jokaisella on tosiaan se mahdollisuus aloittaa ja yrittää. Kyllä. No minkälaisena te näette niin kuin yrittäjien tulevaisuuden, jos miettii lyhyemmällä tai pidemmälläkin aikajänteellä aivan nyt saattaa ajatella minkälaista aikajännettä 10 vuotta tai 5 vuotta tai vielä pidempään? No kyllähän siis ainahan pitää ajatella asiaa positiivisesti ja nähdä se asian positiivinen puoli, koska se kannattelee sitä arkea. Eli kyllä mä niin kuin näen, Suomi ja meidän maakunta ja Kauhava ja kaikki, me ollaan eletty aina yrittäjyydestä. Ja yrittäjyys on kuitenkin niin kuin se kivijalka sille kaikelle vaikka nyt tälle Kauhavan toiminnalle, niin yrittäjät ja yrittäjyys luo sen kivijalan. Ja se, että meillä on tosi monipuolista yrittäjyyttä tänä päivänä tarjolla Kauhavalla ja lisää yrityksiä mahtuu. Maailma on täynnä ideoita, niin kuin on tässä puhuttu. Ja se, että vaikka meillä on ollut tässä tämmöistä vähän niin kuin sanotaanko hiljaisempaa aikaa ja vaikeitakin aikoja, niin kyllä mä näen vahvasti, että kyllä me täältä noustaan ja kyllä me niin kuin mennään täältä niin kuin eteenpäin. Että me ollaan kuitenkin sen verran, yrittäjät on olemassaan sen verran sitkiä kansaa, että ei se nyt ihan hetkellä anna niin kuin kaikkien pienten vastatuulien pyöritellä, että ne vaan kasvattaa ja vahvistaa. Että kyllä mä näen, että yrittäjyys on kuitenkin tulevaisuutta. Ja yrittäjät toki järjestönäkin mun mielestä aika hienosti tukee yrittäjiä, että kumminkin se voi olla aika yksinäinenkin tie jollakin lailla olla yrittäjä, niin se, että on olemassa kumminkin
yrittäjät on, Suomen yrittäjät kumminkin todella iso järjestö. Kyllä. Millä on niin kuin paljon niin kuin tukikeinoja, jos voi niin sanoa, niin kuin yrittäjille. Että Kyllä, joo, ja sitten edunvalvoja ja ihan tämmöinen niin kuin yrittäjyyden ammattilainen, voi sanoa lyhyesti, niin sitähän Suomen yrittäjät on. No mitä Mika ajattelee yrittäjien tulevaisuudesta? Johanna sanoi aika hyvin niin omaakin polkua tässä 2 vuotta nyt yrittäjänä olevana. Ja kun aina puhutaan, että koska on oikea aika ostaa yritys tai koska on oikea aika myydä, niin käytännössä sitähän ei ikinä ole. Se on vaan, niin kun siinä on mahdollisuus, on tehtävä ja sanotaan, että nyt tässä 2 vuotta jälkeenpäin niin miettii, että vaikka oli minkälaiset ajat oli, niin vaikeat ajat oli tässä 2 vuotta, niin eihän me kaaduta yksinkertaisesti. Onhan se niin, että se sitkeys on mies niin raakaa, että eihän niin kuin, olen sanonutkin pojillekin, että ei kukaan meitä kaada enää, kun me on nyt selvitty jo 2 vuotta tästä. Että ei se niin kuin, että komponenttipuolella veti kuljetuspuolen ihan alahan, että kun ei saanut tavara liikkunut ja piti keksiä aina vähän pyörää uudestaan, mihinkä suuntaan lähtee ja kun ne tekee. Että kyllä se niin kuin, sanotaan, että semmoinen kekseleisyys ja semmoinen optimistinen, semmoinen niin kuin, no uskoo toi, niin kuin, että kun me uskotaan siihen, mitä me tehdään, niin kyllä se kantaa. No ehkä tätä on jollakin lailla tässä jo sivuttukin, mutta haluan nyt vielä oikein suoraan tätä kysyä, että mitä te sanoisitte nuorelle, innokkaalle, niin sanotusti työnpäivänä syntyneelle nuorelle, joka haaveilee omasta yrityksestä? Usko unelmiin ja anna mennä. Tuo oli aika hyvin sanottu kyllä uskon unelmiin, mutta se on niin kuin, siis, ole rohkeasti oma, siis sano ääneen mitä haluaa, koska yleensä kun sanoo ääneen mitä haluaa, niin se toteutuu, että kyllä se omien haaveiden esiin tuominen pitää tuoda julki, niin sitä myös uskoo itseensä. Ja sanotaan, että näin yrittäjäpuolella, niin meillähän on niin kuin meillä on niin kuin monta eri yritystoimintaa, mikä niin kuin auttaa. Eli jos on niin kuin, haluaa yrittäjäksi lähteä, niin meillä on niin kuin monta henkilöä, jotka voi ottaa yhteyttä hei, että uusi yrityskeskus tai neuvo antava se onkin, että niin kuin, meiltä löytyy monta eri alaa, niin kuin, tai onko se ala, ehkä yritystoimintaa, mikä niin kuin kyllä auttaa siihen, että hei, että niin kuin, etäpäiväyrittäjät on äärimmäisen hyvä. Että jos on kiinnostusta on, niin ottaa yhteyttä. Että yksin ei tarvitse ruveta. Ei todellakaan tarvitse yksin. Se on ehkä tässä yrittäjyyden ehkä niin kuin hienompi asia on se, että kaikkea ei osata itse, vaan aina löytyy joku, joka on niitä sitten kanssa paininut. Näin. Ja vielä tuohon sanoakseni, että sitten tämmöinen aloitteleva yrittäjä, niin ihan rohkeasti sitten yhteyttä niin kuin siihen oman paikkakunnan esimerkiksi yrittäjäjärjestöön ja niihin muihin yrittäjiin. Eli sitä kautta saa todella hyvin sitten semmoista tukea ja vahvistusta ja neuvoa esimerkiksi siitä, että mitä voit tehdä tai mitä ei kannata tehdä tai näin päin pois. Että tuommoinen nuorellakin yrittäjällä on hyvin tärkeää se verkostoituminen, koska se antaa sieltä sitä tukea ja turvaa kuitenkin sen taustalle ja vahvistusta niille omille ajatuksille. Että positiivinen lippu liehumaan vaan Kyllä, kaikille innokkahille. Kyllä. Hieno juttu. Sitten tähän loppuun voisin tällaiset, me ollaan jokaiselta tai jokaisilta kaikilta vierailta kysytty tällaiset samat lopun pikakyssärit. Nämä ei liity millään lailla aiheeseen, ja koska kyseessä on pikakyssärit, niin pikakyssäreihin odotetaan pikaisia vastauksia. Ja tää on herkullinen aihe kyllä, tää on aina yhtä hauskaa. Aloitetaan vaikka Johannasta. Ystäväsi on tulossa Kauhavalle ensimmäistä kertaa, niin minne hänet viet? Ajelutaan Kauhavan kylän ympäri ja näytä meidän hienon yrittäjävatsaan. Mihinkäs Mika? Sama kysymys. Okay. Sama kysymys. No, tietysti härmäläisenä niin kyllähän meidän huvipuisto niin kuin olemassa olevana niin on aika näyttävä. Kyllä. Ja kysytäänpäs tätä nyt ensin Mikalta. Tämä oli nyt oikein se herkullinen osuus. Kuinka selität helsinkiläiselle, että mitä eroa on Ylihärmällä ja Alahärmällä?
Siinäkö vasta kysymys? Siinä on pari kirjainta ja pinniraja. No niin, mitäs Johanna muualta tulleena paikkakunnalle? Mulla meni henkilökohtaisesti pitkään, että kumpi on ensin, kumpi on Alahärmä vai Ylihärmä niin kuin maantieteellisesti, mutta sitten mennään muutaman kerran ajelleena, niin sen opin. Mutta mitä eroa, niin kuin sä kysytkään? Mä unohdin jo kysymyksen. Ja helsinkiläiselle pitää selittää. Jaa. Ylihärmässä on kuntokeskus ja Alahärmässä on powerparkki. Oikein hyvä. Sitten molemmille viimeinen sama kysymys. Mikä on parasta Kauhavalla? Mä itse. Johanna miettii piirtein. Joo, ja mietin myös lyhyesti. En mä tiedä, talo on vaan niin hyvä ja helppo olla. Siihen on oikein hyvä lopettaa. Kiitos teille, että tulitte meille vieraksi. Kiitos. Kiitoksia. Keskustellen arkipuhetta politiikasta.